Tervehdys, minä olen Herra Monotoon ja tänään pelaillaan yllättäen Supermarket Simulatoria. Meillä on aika hyvä läjä rahaa tuossa ja product licenssia lähdetään ostamaan ja toimiiks mulla äänet? Hetkinen, katkesko mulla äänet? Tähän alkaa hyvin, mä en tehnyt tekniikkatestiä nyt. Okei, nyt mulla on lintuja sirinää korvissa. Eli product license. Jos ostetaan se product license vai katsotaan, olisi pitänyt tarkistaa, että on rahaa sitten niin kuin niihin tuotteisiin, mitä saa sitten ostettua. Ja kun ei tiedä edes, että mihin ne tunketaan. Toi menee ihan shelfille. Okei. Okay. Fridge. Shelf. Shelf. Hää? Erilaista bottled wateria. Coffee, light roastia ja toi on fridge. Okei, eli fridge ja selfie tarvitaan. Ei tässä niinku... Oho. Niin täällä on ne hemmetin tabletit. Joo. Otetaan nää hyllyyn ekana. Tää oli se hätätuote oikein. Ah, sai muuten... Jes, mahtavaa. Meni laatikko tyhjäksi. Okei. Eli palvellaan yksi asiakas tuosta välistä. 9:40. Oho. Mitä siinä luki siinä näytöllä? Se meni väärin. Voi paska. Eli yksi shelfi lisää. Ja sit pitäisi saada kyllä toi yksi jääkaappikin lisää. Oho. Täällä on jotain paskaa. Noin. Mitä jos tohon on tommonen? Pääsettekö te siitä välistä? Maha sisään. Joo, näköjään se kulki sieltä ihan normaalisti. Että ei mitään. Sillä mennään. Häh? Saa noin kortin jo. Noni. Eli uudet tuotteet. Okei, ja sille hinta. Tää on muuten arvokasta. Loistavaa. Siinä oli voittomarginaaliakin jonkin verran. Mitä tää on? Jotain teetä? Vois olla. Nyt alkaa mennä vähän semmoiseksi oriental shopiks vai? Tää meininki. Katsotaan, oliko siinä hyvä voittomarginaali. Sehän on tärkeintä. Ei tässä niinku... Joo, OPS muuten. Tea Palace, Tea Green. No siis vähän myöhässä olit liian aikaisin, koska se hyllytettiin justiinsa. Hei! Väliaikainen hyllytys toho. Tää jotain parempaa vettä. No ei se kovin arvokasta edes ole. Mut voittoa siinä oli ihan pirusti. Okei, 4,7,50. Ja sä et löytänyt jotain pastaa. Okei. 40. Sugar Brown. Vitsi, nää valittaa just niistä uusista tuotteista. Siitä. Nyt parmesaania ei mahdu niin paljon, mutta ei se mitään. Äläkä nyt. Tukkuule ennen tähän, kun meillä on hinnoiteltu nämä tuotteet. Sinnekin hinta. Oho, tässä on muuten joo, vähän arvokkaampaa. Paljon. 121,65. Ehkä uusi ennätys. Ok. Vielä jotain. Mikä tää on? Susu Brown Sugar. Ei näytä yhtä houkuttelevalta toi paketti. Kyllä toi on tommonen ihan sekava graffa siinä. Näyttää enemmänkin joltain punaiselta sokerilta kuin ruskealta sokerilta. Noin ja mitäs sulle? No ei paljon mitään.
Okei, eli mitäs saada uusi jääkaappi tänne mahtumaan? Ja tietysti Fridge B on ainut oikea vastaus. Ja pitäisikö jotain muutakin saada vähän mahtuun tänne? En tiedä. Ah, joku on taas. Jos tää käännetään... Noin. Ja tää laitetaan tohon. Saadaan ne uudet tuotteet tohon hyllyyn. Euro. 60 takaisin. Eli... Hetkinen, onks tää parempien ihmisten vettä vai? Siitä otetaan se tuolta pois. Noin. Ja sä juot kahvia näköjään tänään. 2580. Oh, mä otin sen kortinkin kädestä. Aika nopeeta. Voiskaan tätä... Ei voi siirtää, että malokytkintä, se on vähän huonossa paikka. Parmesaania ja kahvia voisi tilata. Parmesan. Ja coffee. Ai niin, kun sitäkin on nykyään kahta eri laatua. Okei. Ja noin munat pitää siirtää tuonne uuteen. Uuteen kaappiin. No tos, joo. Niin tota tuli nyt tilattua aika paljon. Mä laitan sitä nyt tuohon kadulle vaan sen takia, että mä haluan, että noi hyllyttää automaattisesti. Mä tilasin sitä ihan mielettömän määrän. Noniin. Täällä on pientä häslinkiä nyt näköjään kaupassa, mutta ei se mitään. Okei. Okay. Mitä sait? Raisbasmattiriisiä. Okei, okay, selvä. Rice. Tilataan sitä. No ei tilat. Ja tätä kahvia, se ei ollut vielä ihan loppu, mutta tarpeeksi lähellä. Ja tää oli tätä light roastia. Nää vois olla kyllä samassa paikkaa, niin se olisi vähän loogisempaa. Ja. Aha. 6370. Kaikki haluaa nyt sitä helvetin riisiä heti. Onko se jotenkin alihinnoiteltua? Cheesekin on loppu. Cheese. Hetkinen, oliko se muuten Mimolette vai toi toinen? Lataa molempia. Molempia vaan. Mikäs muuten on tilanne? No riisi on tossa kohtaa, dishwasher tabletit on vähän vähissä ja flour. Okei. Okay. Valituksia tuli aika paljon. Mutta spagettia cleaner, spagettia cleaner. Mut kunhan ei mennä miinuksella, niin kaikki on ihan jees aina. Spagetti, spagetti on tämä. Oho. Kauppa auki. Noni. Dishwasheriin tabletteja ja... Oho, siinä menee muuten kaikki rahat jo tohon. Jauhot, jauhot ollaan vähissä. Siis loppu. Oli tää oikee väli. Muutama hätähyllytys tänne. Ja sitten mennään. En ties mihin, mutta ties. Ei tässä paljon menemistä ole. Riisit vaikka tonne. Tätä olisi voinut tilata vähän lisääkin.
Cleaneri tonne. Cleanerit. Joo. Aha, siitä tuli tilattua. Häh? Mitä hittoa se tapahtuu? Okei. Okay. Mima lette. Missä tämmönen tuote on yleensäkään ollut? Mitä hittoa tää on? Onks tää jotain uusia? On. Täältä ei ole vielä tilattu ollenkaan. No niin. Okei. Ja riisiä. Se oli tossa. Flower. Laitetaan se tonne. Noin. Mima lette. Okei, sulle pikaostokset siitä. Nice. Toi pois ja sitten... Hitto, mä tilasin näitä aika paljon tällä kertaa. Mut on kyllä siis niin kuin ihan naurettavan kalliita. Ja se tuntuu olevan vähän väliä niin kuin tuulestemattuja hintoja kaikella. Et ne on niin kuin suhteessa toisiinsa tai todellisuuteen niin kuin millään tavalla. Siis 3.90. Okei. Okay. Lähiluku olis jees. Ootteko harkinnut? Mut en mä tiedä. Hetkinen. Aha. Onko parmesaanit vähän se teidän ongelma vai mikä teillä on? Se oli sun ongelma. Miksi te jäitte jumittaa edes parmesaanion loppuhyllystä? Sen mä ymmärtäisin, että tekoäly menee jumiin sillä lailla helposti, jos se pimponkaisi siinä kahden välillä, niin kun, että siinä on kaksi tyhjää hyllyä, se katsoo, että hei, täällä ei ole niitä, menenpä tuon toiselle hyllylle. Hei, täälläkään ei ole niitä. Hei, mutta tuon toinen hylly, menenpä sinne. Mitä tapahtuu? Ai jaa. Okei, 18.40. Tuleeko kallista? Ei tullut. Ei tullut kallista. Onkohan pakastetuotteet? Oho, sieltä tuli vielä oikein kunnollajat. Oho. Ok. Jaha. Tästä klikkaakin helposti nykyään tuota korttia tai käteistä, kun ne antaa se. Ahinkossa. Mut joo, pitää ottaa näitä kasipäkkejä muutama. Ei kun mitä, ei kasipäkkejä. No otetaan niitäkin, mutta... Siis 12 päkkejä piti tilata oikeesti pelkästään. Noin. Joo, oi, 106. Nice. Mitäs sun ostokset ei paljon ole? Sä et löytänyt potato päkejä. No voi hemmetti. Potato päkejä. Näille pitää ottaa oikeesti huoma hylly. Mitäs muuta täällä on? Ei näitä tähän. Nää taas oli... Missä tän kokonen? What? Product must be the same. Onko näitä edes ollut ennen valikoimassa? Hetkinen, kun Products Must Be Seiman lukee tossakin. Okei.
Couldn't find the chalk pick. Okay. Chalkpikkejä ei löytynyt. Pasta ei löytynyt. Pastaa ja chalkpikkejä nytten. Ei kun vitsi, täällä on varmaan, onko liian myöhä jo. Pasta elbows se puhuu. Ja chalkpik. Mut se on cereal, eiks vaan? Chalkipiki se oli varmaan. Joo, okei. Okay. Noniin. Jees. Okei, okay. Vitsi, täällä on kauhea kaos. Mun täytyy laajentaa tätä paikkaa. Tosta on loppu maito. Maito. Ei varmaan enää saa tilata, ei. Fuck. Ja niin tää munamysteeri sitten niinku. No tossa on nyt kaksi hyllyä tätä 8-packia. Ja elpoussi, onks tää se uusi tuote? Oh. Okei. Ja sitten tuolta alhaalta puuttuu joku uusi tuote. Okei, ja nyt tässäkin on 8-packeja. Nää on samoja. Okei, nyt on kananmunia, mutta sitten ihan pirusti ainakin saatavilla. Ja taas tuli kananmunia. Chokipikkejä. Ja lisää kananmunia. Ei vitsi. Potato. Chokipikkejä. Elbowsia. Tää on se uusi tuote. Ja taas kananmunia. Oikeesti. Product must be the same. Tää on niin tätä. Minne mä sen äsken laitoin? En tiedä. Chokipikejä taas. Elbowsia. Ei hittoa. Nyt ei mene hyvin. Täällä on liian ahdasta täällä kaupassa. Tarvitsi saada vähän tilaa lisää. Mutta ei ole näköjään varaa laajennukseen, kun se maksoi ihan pirusti. 4-5, joo. 4-5, ok. Orange juice on loppu. Vaihdetaan päivä. Tähän meni piru hyvin toi päivä. Pepip ja slice bread. Ja pepiitti on nämä. Ja no se on hyvä hinta. Okei, ja tyhjät laatikot nyt pois täältä. Sitten on tässä on näitä mysteereitä yhä, että tuo noita yksittäisiä munia. Ja tossakin on muuten varmaan 8-packeja taas. Mutta onko täällä erikseen jotain niin kuin luomuja, normimunat vai mikä tää homman nimi on? Mä poistan ton tosta kokonaan. Niitä on nyt tässä ihan pirusti, eiks vaan? Okei, elikkä nää ei oo... Nää on luomuja, noi toiset ei ilmeisesti ole. Ja tätä laitetaan nyt tohon tilalle. Noni. Ja tuokin on tyhjä laatikko. Okei. Ehkä se tästä kohta vielä. Nyt nää uskaltaa laittaa tänne varastoon, kun saatiin tuolta vähän tota tilaa. Sitten noi ei oo samoja. Hetkiä, missä se on se? Missä on munat?
tuolla on Products Must Be The Same, eli sekään ei ole sama. Biot suisi täältä. Okei, tuo toista sai vaan pari. Noin. Maitoa hyllyy. Biojuicea. Maitoa. Sitten tää oli varmaan eri, joo. Maitoa, hitto. Hetkinen, tossa kasassa. Tonne. Joo. Joo joo, pikku hetki. Häh? Ah, okei. Okay. No sinne sitten. Miten voi mennä näin pienen määrän kanssa sekaisin? Kahdeksan 60. Täältä on loppunut toi Turtolan kola. Mikä hitto toi mahtoo ollakaan. Se on se, missä on vähän parempi etiketti. Eli tämä. Aina yksi paketti riittää kahteen, joo. Okei. Okay. Häh? Okei, okay, mä klikkasin vaan ohi. No niin. Toivottavasti et kauaa siinä seisoskellu. Vaikka kassan valo palaa, niin se, että siinä ei ole ketään, niin silloin luulisi tajuavan, että mennään toiselle kassalle. Käsi saippuaa. Tarvis olla. Kahvia. Hand soap. Coffee. Dark roast. Okei, rahaa on nytten ihan ok määrä. Mutta se laajennus, oliko se 2000 jotain? Että siinä onkin vähän tekemistä. Vähän joo tekemistä. Mutta tää kauppa on nyt kyllä sen verran ahras, että se on ykkösprioriteetti. Hei, bleach on loppu vai? Melkein loppu. Chicken! Eli pakastimesta on loppu ilmeisesti. Kanaa. Kanain siivet. Chicken. Sugar brownikin oli loppu. Ja hieno vesi oli loppu. Eli chicken. Brown. Ja hieno vesi. Eli toi. Okei. Okay. Se on muuten iso. Ai niin, perhana. Tää on muuten ollut tosi pitkään loppu. Mä kattelin tätä tyhjää hyllyä ja jossain vaiheessa. Oho. Okei. Okay. Täällä taisi olla kanoille ihan omakin altas. Joo, nyt on brown sugaria. Voisit laittaa tuota teetäkin tuohon. Ja hienoa vettä. Couldn't find... No vitsi. No se tarvitsisi olla joku logi oikeesti, että näkisi noita vanhoja valituksia. French fries. Okei. Okay. Niitä ei ole muuten täydennetty pitkään aikaa. 4 pakettia maksaa noin pirusti. Vitsi, mä en näe mitään.
Ja sillä sai ton verran. Mä en tiedä, joku vetää välistä aika pahasti täällä. Oho, ei, mitä mä oikein teen. Menisikö tää säkki jonnekin? No ei mene. Kahvia. Varmasti joku ostanut kahvia. Yes. Wings. Mitä sä et löytänyt? Ai vai. Valitukset menee ohitte. Oho. 115. Nice. Mikä toi on? Ah. Tää on tota. Chavion. Ton. Hei, loppuko kassakoneen kilinä? Aha, siellä on sitten mulla vielä asiakas. Minä mä just tunkin näitä. Se taisi viedä kyllyyn justiinsa. Dammit. 2 000 rahaa. Ei mitenkään kovin kummallinen summa. Kun tuohon ristokkaamiseen menee niin kuin ihan pirusti rahaa koko ajan. Käijä Sampo, okei. Sitä ei olekaan tilattu jo pitkään aikaan myöskään, että... Juustot seisoo lattialla ikävästi. Hei, mikä tuolla? näitäkin se on täällä lattialla vaan. Ja tyhjä laatikko. Ja mikä täällä on? Vinksit jäänyt toho. Uusi päivä, nice. Chicken tea green, biochoice orange. Chicken green. Chicken ja green. No toi on ihan jees. Jaa, no, joo. Ja tää on varmaan se vihreä tee. Okei, sekään ei... Laitaan 7. Joo. Vitsi, tää on... Nyt tää alkaa olen taas vähän juoksemista tää peli. Tea. Oho, tähän meni ihan pirusti rahaa, jos mä noin paljon tilaa. Ihan hitosti meni rahaa noihin. Nyt on laskujakin vähän niinku... Se olisi mennyt yksi jo pakostella maksettavaksi tossa äsken. 2 000 vaadittaisiin product licensiin. Tai aika paljon kylmätuotteita ilmeisesti. Mites hiring? Ei pysty mitään tekemään. 2600 olisi toi kaupan laajennus. Eli niin kuin ihan naurettava summa. Hetkinen. Tää on aikaisemmin ollut tässä. Jätetään se siihen saman juoitse mitä. Kun toi vessapaperi on nyt poistumassa tuosta ylhäältä, niin... Vessapaperi tosta pois ja tosta. Nyt meillä on taas tilaa tällä hyllyllä. Ai, tätä ei ole kulunut oikein yhtään. Onko sillä hyvä hinta? Ihan ok. Ihan ok. Ei tätä suoraan hyllyyn vaan. Ai niin, tää menee tälläin. Samalla tapaa kuin tuo toinenkin teistä mahtuu pirusti yhdellä hyllyllä. Joo. Okei, palvellaas välillä. Palvellaan. Nyt on vähän monipuolisempaa työtä taas. Kumpi sokeri? Varmaan ei susu. Ei, se oli joku muu sokerituote. Onko se sugar powder? Se semmonen...
tämä. Pablo Sugari. Hei, suklaa on loppu. Suklaa, niin joo. Noin nopeeta mulla meni niin kuin ohitte. Joo. Noniin. Vähän ajoittaisia puutteita joo löytyy hyllystä. Teetä. Minä mä nyt teen saa mahtuu. Tää on ihan Pablo Sugar. Pablon sokerit sinne. Onko sitä vieläkin? Teetä oli tossa. Suklaa tossa. Pablon sokerit. Kajou. Meniks tää tähän suunnille? Tohon vaan. Oho. Pitäis käydä varmaan siellä tiskillä taas. Ihan hyvin tää varasto toimii tällä ilman mitään plääniäkin, että aina sieltä joku hylly tyhjenee tuo varastossa, niin siihen saa sitten lisää. Oho. Kolme, ysi, kymmenen. Noin. Mikäs teillä on? Te haluatte varmaan niitä bioekseja sieltä alhaalta molemmat samaan aikaan, niin sitten ei tuo oikein mitään tosta. Oho. No tilataan 10 pakettia. Ne on näitä pikkusia, niin. Noin. Se oli teidän onkelma. Mihkä mä enää tunke? Toho. Vitsi, miksi nää vois tulla niin isommissa paketeissa? Tää on ihan naurettavaa. Minä mä sit onkin? Toho. Nyt näitä täytyy viedä niin kuin ihan miljoonittain. Jos tän käsiin mahtuis niin kuin enemmän näitä, niin sekin olisi ihan jees. Bleach. Onko se muka taas loppu? Ei kun Bleach on eri asia kuin se toinen. Mä mietin siis sitä shampoota. Sekin on vihreitä. Mistä tää? Ai tossa. Noniin. Tuolla oli oliiviöljyä ostoksissa. Sitä ei ole pitkään aikaan tilattu ainakaan. Oho. Oho. 9-6-10. Mitä sä et löytänyt? Milk six-packeja, okei. Okay. Oho. Uus 94.9. Op, mitä? Onneksi tää ei hyväksy ihan mitä tahansa sontaa, mitä mä kirjoittelen täällä. Noin. Milk six-packeja. Nää. Milk ja six-pack. Joo joo, pikku hetki. Näillähän tehtiin tilaa, kun tääkin on vähän semmonen tuote, että ei kovin mentää me samaa hyllyyn, niin tää voi vähän pidentää tonne siivoustuotteiden hyllylle.
ja bleachit. Jees, tuolta puuttuu leipää, kahvia. Leipää ja kahvia. Mä menisin kirjoittaa suomeksi tuohon, että kahvia. Joo. 6, 5, 20. Joo, ja 3, 60. Ja selän takana tapahtuu jotain. Hyllyttäjä Jumisa. Mitä sä yrität? Okei, sulla on biohommia siinä. Mut se hylly on jo täynnä. Se seuraa tätä. Okei, se jumitti. Toivottavasti päivänvaihto nollaa se. Candy ja bottled water erityisesti. Okei, toi romahti toi hinta. Candy, bottled ja biojuicille tapahtui jotain. 3.20. Mitä kello? Ton verran. Eli kahvia, pastaa, prediä. Sitä oli varmaan listalla jota kahvia, eiks vaan? Joo. Oho, nyt meni pilalle toi alempi. Onko? Ei oo sopivan kokoinen paketti. Damn it. Hei, täällä on french friesit pihalla. Vähän tuulettumassa. Milk. Onks sä vieläkin jumissa sen kanssa? Mites tää ratkaistaan muuten? Jos mä seivaan käyn menussa ja... putos lattialle. Okei. Onks tää sama päivä yhä? Ja niinku mitä tässä tapahtuu? Poistuko asiakkaat? Se varmaan nollas kaikki noi AI:t. Mutta tää jatkuu samasta pisteestä ikään kuin. Eli ei ihan täydellinen toi. Toi. Seivaus. Mutta ei siis ihan jees. Ei siis. Toi on oikeastaan hyvä, että se tekee noin, eikä yritä jatkaa samasta pisteestä, kuten nähtiin. Niin se olisi ollut ikävää. Mutta tietysti... no. Tietysti olisi hyvä, jos tuota bugia ei olisi olemassa, niin... mutta se on nyt vähän liikaa vaadittua tämmöiseltä. Mä en tiedä, tätä peliä tekee yksi tyyppi varmaan. Yksi tyyppi. Onko jossain kellarissa vai millainen tyyppi? Kuka tietää? Toivottavasti... tämän kehitys jatkuu. Minä mä just tunkin tämän? Nythän se on saanut varmaan aika hyvin rahaa tästä, kun tää levisi kaikkien tietoisuuteen sillä lailla. Kun ties... ei vitsi, tuo niitä kahvia viekin. Ei vitsi, nyt... joo, mulla jäi se lappu sinne päälle ja sitten noi on täyttänyt sinne... siihen hyllyyn tuota tuotetta sitten. Okei. Kun. Sää varmaan aika hyvät rahat, joo. Kun kaikki isot streamerit on ottanut tämän pelaukseen, niin on levinnyt kyllä tieto laajalle tästä. Ei tää tietenkään
hetkinen. Toi parmesaanikin pitäisi vähän niin kuin siirtää. Hei, mozzarella. Otetaan mozzarella. Mussirella. Product license olisi tossa, mutta mä en sitä halua. Noin. Joo. Ja se on nykyään täällä, kun mä yritin ratkoa taionkelmaa. Onks tää sopivan kokoinen? Yes. Noin. Nice. Ai niin, nyt mulla on kahvia mukana. Damn. Nää pitää tunkea jonnekin. Ei toi... Mä ristokkaan koko ajan, niin ei tuu vaan rahaa niinku sillä lailla, että sais kauppaa laajentaa. Enkä mä nyt tiedä, miten tässä hirveästi rahaa sen enempää tekiskään. Bottled water is too expensive. Onko se tämä? Oho. Siinä oli ehkä vähän ylihintaa. Sushi, nice. Mitä? Peanut butter. Eli peanut butter. Farini. Peanut butter, farini ja spagetti. Peanut butter. Oho. Flour. Ja... Niin, spagetti. Joo. Mut siis joo, toi kaupan laajennus hitto, kun en mä saa sitä vielä. Tää on oikeesti, täällä on vaikea liikkua. Asiakkaita se ei tietenkään haittaa eikä mitään muutakaan, mut se on vähän mulle ikävää sillai. Täytyy täällä niinku pujotella. Oliiviöljy. Oil. Niin joo, toilet paper, siinäkin on toi sama sana. Tai siis samat kirjaimet. Okei, tätä ei ole kukaan halunnut pitkään aikaa. Nyt tulee valituksia. Mimolette cheese. Ja pasta. Joo, sitä on tuo kadulla. Jos sieltä viihtit hyllyttää samalla, niin se olisi oikein kiva. 4,750. Valo päälle. Missä se oliiviöljy on? Ja sitä... Tuolla se varmaan kuuluu olla. Yes. Peanut butter. Sitten oli sitä ihme mimolette. Fariin. Minne mä laitoin oliiviöljy? Laitoinko mä sitä vielä minnekään? Damn it. Toi oli toi normiöljy. Ja peanut butter. Tohon mä laitoin se. Häh? Ei kun ylös. Noni. Farinit oli jossain muualla. Juoksuu. Hetkinen. Ei kun ylös. Peanut butter. Yes. Ja farinit. Spagetti. Ja spagetti. Oli... What? Noin nopeeta meni. Mitä tää on? Tää on tää kakkaöljyä kans.
Okei. Sitten. Oho. Joo. Ne tulee tuolta jääkaapista vai noin asiakkaat tuohon? Kolmekymmentä. Ja se Mimo juusto unohtuu. No, jeez. Niin tämä. Jees, varmaan viimeinen asiakas meni siellä justiinsa. No kyllä profiittia tuli edellisen päivän aikana niin kuin tonni. Flowerit muutti hintaa. Tai ei hirveästi olisi muuttunut tosta, mutta... Joo. Eli laajennetaan kauppaa. Yes. Lasku pois ensin. Yes. Kuinka iso laajennus? Mihin suuntaan? Tänne! No en mä ihan hirveän innoissani tästä, mutta... Vai pitäisikö tän olla kylmä osasto ihan täysin? Mutta, niin. Enpä tiedä. Jos tän saa sitten täältä pois. Järjestelläis nää jotenkin. Jos kaikki kylmätuotteet olis täällä. Oho. Pakasti nyt jonnekin. En mä tiedä, onko tää yhtään selkeämpää mulle. No koittaa. Kuusi, yksi, 30. Couldn't find bottled water. Bottled water. Taas vähän kaikkea vettä. Tuolla varmaan tää on ollut. Ja tääkin on joku kylmätuote, eiks vaan, mutta tääkin on niitä outoja. Tossa. Nice. Juustoo. Näin, niin mä tilasin tää muuten vaan, ei tässä mitään valituksia ollut vielä. Ok. 5-3. Aha, sieltä tulee vielä hunajaa perästä. 6-6-20. Coffee light roast on loppu. Ja crispit. Chipi ja kaffi. Okei, varaa on. Varaa on. Sitten vaan hyllyy. Mä en edes viitti etsiä tuolta kaupasta, mihin nää tulee. No jo saa hommansa kyllä. Juustot tonne. Ai mimolette. Coffee, hetkinen. Mä just laitoin tätä. Uskomatonta. Okei, mä heit tohon vaan. Hetkinen, tossa on tota.
Ai vitsi. Häh? Miksei se heitä sinne? Mor. What? Eiks tää mukaan sama ohottaankin tota light roastia? Damn it. Ja tää juusto oli eikö tässä varmaan ylhäällä. Chip it. Yes. Bottled water. Mimoleette. Mä en ihan hirveästi välitä niistä jonoista siellä. Kun mä luulen, että ne ei koskaan niinku kyllästy jonottaa, niin... Niin. Mä en ota hirveätä stressiä nyt siitä. Okei. Okay. Muutama asiakas taas välissä, niin... No... Oho. Eiku 5-3. No niin. Light roast, ja se ei ehtinyt vielä hyllyyn asti näköjään. Joo, ja sekään ei ole ehtinyt hyllyyn asti. Niin kuin nämä on ollut pitkään nämä asiakkaat mun tässä jonossa, että... Joo. Suola loppu. Ja joku... Jauhoton loppu. Jauhot... On loppu. Flour. Ja sitten se, minkä mä unohdin äsken. Suola! Noni. Hemmetti. Miten mä voin sen unohtaa? Rahaa on taas aika hyvin. Mä vien itse tämän hyllyyn. Mä voisin siirtää tämän koko kassan. Mitäs täällä oli? Jotain juustoa jäänyt lattialle. Jes, tyhjä laatikko, hyvä. Kuka nää on asentanut? Niinku tää shelfi vähän niinku piti saada oikeastaan pois tuolta vai? Oikeastaan niin. Tää voi jäädä tänne. Ja nää pakastimet. Näitähän voi laittaa tähän keskelle, niin mä näen ne aina kivasti. Ja tää hylly vaan nyt pois tosta. Noin. No se on huono kohta, mutta se on parempi jo. Suola. Häh? Okei. Okay. Okei. Okay. Täytyy siirtää tätä kassaakin pikkasen kohta. Ei tästä muuten tuu... Mitä? 16. 80. 26. 45. Mitä sä et löytänyt? Potato bagejä. Pasta. Okei, se oli uusi valitus. 7, 2, 6, 5. Ja potato bagia. Ja peptiittejä. Damn it. Peepiitte, se on se vitsin kakku. Okei. Okay. Master flowerit sinne. Suolat jonnekin. Niitä tuleekin muutama laatikko sinne oikein. Taas näitä pikkulaatikoita, niitä se juostaan edes takaisin. Hei, mulla on asiakkaita muuten vielä. Kassakoneen kilinen lakkas, niin tietää, että pitää vaihtaa päivää. Toilet paper loppu. Okei. Okay. 30 products not found.
Bottle, okei, ylöspäin meneviä hintoja. Se ei ole niin paha. Ei tule valituksia ainakaan siitä, että myy liian halvalla. Ei mitä vitsiä kello muuten. Okei, tää päivä vielä. Tosta shouldit. Foreign. Sinne. Mikä tää on? Sekin on vielä samaa. Yes. Ja koneella oli tilaus. Potato packia ja muuta oli ja sitten... Mä tilaan fryset randomisti vaan. Hetkinen, tää... Oi, toi on toilet paper -hylly. Tosiaan, toilet paper oli ihan loppu. Damn it. Paljon meillä on rahaa. Sitä kerääntyy suhteellisen hitaasti nyt. Ne tippu taivaasta. Okei. Okay. 445. Ei mitään valituksia. Mitäs sulla, onko valituksen aihetta? Toilet paper ja jotain muuta varmaan taisi olla. 57, 40. Niin se pasta. Se hiton kyynärpää pasta. Pasta elbows. Noin. Mistä tää oikein on peräsi? Jossain missä on aukko. En tiedä. Mä heitän tän vaan tänne. Hyllyy saa joku muu, joka tietää. Niin, tää taisi olla muuten sitä uutta tuotetta. Eli se on siellä viimeisimmässä hyllyssä. Aivan. Toilet paper. Ja toilet paper yllättäen. Yllättäen toilet paper. Pepiitta. Näistä taisi muuten tulla valitus aikanaan. Elbow pastaa. Pepiitit. Mihin mä äsken tonne mä ne heitin? Ylähylly. Jotain valitusta tuli äsken. Ja elbow pastaa. Tätä tuli tilattua nyt kyllä muuten ihan liikaa. Ai vitsi. Potato. Ja potato. Okei, mikä tää on tilanne? Seitsemän, kuusi. Viis. Chicken! Okei. Okay. Chicken! Nyt kaikki haluaa tietysti se kanaa. Chicken! Haluatko sääkin? Chicken! Et. Mut mä tilaan kanaa silti. Noniin. Kylmäaltaat on täällä. Joo. Kylmäaltaita mahtuisi nyt enemmän, mutta ei ole mitään uutta laitettavaa niihin, niin... Oho, sähän kauhut. Hei, pizzat on. Ei kun... Juu, pizza oli kaksi kappaletta tossa. Oi, 129,05. Nice. Lisää tollasia asiakkaita. Honey! Ei siis, sillä oli... Se halus. Unaja.
Hani on loppu. Mut mä en nähnyt välttämättä, että kumpaa se halusi, niin tilataan kumpaakin. Todennäköisesti molemmat on vähissä. Good. En mä tiedä, mihin mä heitin niitä. Toi toinen hani meni tohon läjään, mutta... Nää hanipiissit vähän niinku katos mun näköpiiristä. Jaha. Mikä täällä menee? Tyhjä laatikko vai? Seitsemän, viisi, ei valituksia, ok. Oho. 93 vaan. Oho. 85. Ai niin, pizzoja piti tilata. Joo, sehän se oli. Cheese parmesan. Rice. Vähän tökkii. Nopeassa ei ainakaan tiputtanut frameja vielä. Okei, nyt muuten tökkii pahasti tää homma. Okei, mutta ei silti. OPS:llä on kaikki hyvin. Mitäs sitten piti tilata? Mulla meni ihan parmesan. Hyvä. Okei. Ei ole kovin hyvin optimoitu tää peliä. Mikä ei liene kovin suuri yllätys. Pastakin on loppu. Ja nää biomunat on yhä täällä. Minne nää biomunat kuuluu? Noni. Nyt tää ei ole enää niin ahdistava tää paikka. Täällä pystyy vähän liikkuunkin. Pitäisikö tätä vähän liikuttaa, että mä pääsen tostakin paremmin? Cleaneri on loppu ainakin. Ja suklaa. Mitä jos toi suljetaan ja mä otan tästä tää homma hallintaan, niin... Saa nää viimeiset asiakkaat ulos täältä. Oho. Isoja ostoksia, mutta ei kovin arvokkaita. Mitä? Ja kortilla 5420. Kiitos. Oh, vitsi on ihan sekasia. 3300 muuten rahaa, että kyllä sitä niinku, kyllä kannatti. Avataan toi kassa vielä uudelleen, ettei se unohdu seuraavaa jaksoa varten sitten jossain vaiheessa. Oh, voi että. Joo, mä olin tiellä. Voi että, kyllä tää on niinku aikamoista meininkiä. Katsotaan, kauanko tätä viittiin jatkaa YouTubeen. Tää on aika monotonista. No, sopii ihan herra monotonin kanavalle, joo. Mutta, joo, mun pitäisi pelata välillä jotain muutakin. Tää tulee jo, ei voi sanoa, että tää tulee korvistakin pihalle, mutta kun siis, kyllähän tää jatkaisi vaikka loputtomiin suunnilleen, nyt tuntuu siltä, mutta pitäisi saada jotain muutakin pelattua välillä kanavalle, nyt mulla ei oikein ole. Tällä hetkellä nyt on juhannuspäivä. Joo, on. Ja Contraband Police on loppu. Seven Days to Die, mä en tiedä, pidäks mä sitä vähän tauolla vai pelaisinko mä sitä nyt tuossa ensi viikolla sitten lisää kuitenkin. Jos en mä keksi jotain parempaa. Parempaa. Voisiko ottaa jotain lyhyitä pelejä itsiosta? Ehkä, mutta
Joo. Ei mitään, siinä oli päivän Supermarket Simulator-jakso. Kiitoksia katselemisesta ja se on mörä.